Niin, tervetuloa kaikille, taas on torstai ja tarkoittaa sitä, että meillä on pre-game ja viikonloppuna taas ottelu tulossa. Lauantaina vastassa tiikereillä on Tampereelta iskuvolle, joka on vaihtanut nimeä nyt ja siirtynyt sinne emo, emo seuransa nimiin. Eli Rantaperkijön iskuvolle on tulossa tiikereiden vastustajaksi. Ja Täällä on sitten tiikereiden edustajina tänään taas päävalmentaja TT Tommi Tiilikainen ja hyppyle ja ekspertti Tomi Mutka. Tervetuloa. Tosiaan lauantaina on peli, mutta mennään ihan hieman tuonne menneeseen. Eli tuo viikonloppu, nopea viikonloppu, kuusi erää, kaksi voittoa. Tommi Tiilikainen, näitä varmaan ihan hyviä asioita ja paljon onnistuja, onnistujia tuossa viikonlopussa. No joo, se oli kokkolaista ja hyvä. hyvä, viikonloppu kyllä. Ja tota, kaikki miehet pääsi tosi toimiin ja onnistu, onnistu myös pelikentällä hienosti ja, ja, ja se oli kokonaisuutenaan semmoinen taas askel eteenpäin niin, kuin niin jouk ihan joukkoina kuin sitten tietysti tavoitteita ajatellenkin. Nyt ollaan jo paremmin sijoitettu kapissa kuin viime vuonna niin totta kai se oli onnistunut viikonloppu meiltä. Ja minkälaisia vahvuuksia tuli lisää? tiikereitä esiin. Ainakin tuo syöttö on tiikereillä tällä hetkellä kova. No joo, syöttöpeli oli hyvä. ajansivu sivu aika sunnuntaina. Ja, ja tota, meillä on vahvoja syöttäjiä myös ö, ojan sivuja, hyppylejä, ja ekspertti mutkan lisäksi myös muita, muitakin tota, joukkueessa. Ja on, on, kyllä kova potentiaali erittäin räiskyvää syöttöpeliin. Mutta siellä oli uusia, uusia, juttuja, varmaan vähän enemmän paippia käytettiin viime, viime sunnuntaina ja Tota, Seppäsen Niklaksen kanssa löytyi, löytyy tota, Ollilla laitatempo taas astetta paremmin ja palasi ja kyllä. Ja aika vapautuneen näköinen tiikerijengi siellä oli kentällä ja, ja kentän ulkopuolella. Pitääkö paikkansa? No joo, oli, jos kaksi ensimmäistä peliä oli vähän semmoista, ehkä takkunen on hyvä sana, niin, niin nyt oli semmoista ensimmäistä kertaa sen, sen tuntusta, että meillä oli homma todellisesti niin hallussa niin lauantaina kuin sunnuntainakin. No nyt on ollut sitten koko, koko, tämän maanantaista perjantaihin itse asiassa teillä on niin kuin va, vapaata peleistä ja mitä asioita olette tehneet, oletteko treenannut ihan, ihan, kunnolla uusia asioita vai mitä, mitä, mitä nyt tämän ajan tässä? No pelin jälkeinen päivä on, on yleensä vähän kevyempi siinä ja, ja tota. sitten ollaan tehty vähän fysiikkaa ja harjoiteltu harjoiteltu joukkue pelaamista. Ja kyllä ne illat menee lentopallon parissa aika lailla tuossa niinku arki, arkena. aamusi on sitten vain fysiikkaa ja, ja, ja ehkä pienryhmäjuttuja, juttuja, mutta iltasi, iltasi aika lailla pelataan lentopalloa noin, niinku, noin tota pelkistetysti. Ja sitten tietysti pureudutaan vähän erilaisiin asioihin joukkueen tekemisessä. Ja nyt tuo lauantai lähenee, Rantabergion iskuvolle tulee vastaan edellinen kausi, ehkä hieman alavireinen kymmenes sijoitus oli joukkueella ja pelasi sen viimeisen, runkosarjan viimeisen ottelun iskuvolleita vastaan. Tommi, Tommi varmaan enempikin tuosta seurasta osaa kertoa, mutta mitä omasta mielestä, minkälaista odotat tuosta pelistä. Varmaan ei hirveästi paineita tuossa joukkueessa tällä hetkellä ole vastustajasta siis niin vastustajalla ei ole paineita ainakaan, se on, se on, se on selvä. Mutta tota en mä usko, että meilläkään se kummemmin on, paineita. Tota... siellä on ripaus nuoruutta ja ripaus vähän kokemusta. Että siinä on kaikenlaisia pelimiehiä Tampereella. Ja, ja tota niin, Heino on palannut sinne valmentajaksi ja varmasti saa potkua kyllä, kyllä kavereihin. Kauden mittaan se on selvä. Mutta kokonaisuudessaan vielä ehkä hieman mulle mulle, totani, ei nyt mysteeri, mutta vähän tuntematon joukkue sillä, että tässä vielä pari päivää pitää opiskella nyt peliä ennen, ennen tuota koetusta. Ja ja Iskun edellinen ottelu pelattiin eilen hurrikaanille, tuli kotona yksi kolme tappio. Ensimmäinen erä oli hyvä ja syöttövalmis, hyvä joukkue pelaaminen, mutta sitten tosiaan se notkahti siitä ja tappio tuli. Katsotaan sitten miten käy, miten käy lauantaina. Tomi, Tomi Mutka sulla on sieltä kokemusta Tampereelta, palasi tiikereihin täksi kaudeksi. Minkälainen tuo edellinen kausi oli tuolla Tampereella? Tota, ei mitään nuori porukkaa ja nyt niillä tuntuu olevan vielä nuorempi, jos ei tiistä ja juvosta lasketa. Et tota, siellä tehtiin. Me oli paljon opiskelijoita ja nuoria kavereita. Ja en mä tiedä, ehkä pikkusen alakanttiin loppukausi, mutta siellä oli aika paljon kaikkea niin kuin sisällä, että meillä lähti se passari silloin viime kaudella, Jenki lähti tota himaan ja se vähän muutti juttuja, mutta mut, mut. nyt niillä on taas vähän erilainen jengi ja katsotaan miten sitten menee tällä kaudella. Tosiaan neljä kaveria, jotka ei ole syntynyt 90-luvulla, niin kertoo kyllä tuosta joukkueen nuoruudesta. Siellä on myös sulle tuttu, tuttu kaveri vastassa, Aleksi, pikkuveli vastassa. Minkälainen asetelma siinä on, kun verkon takana on pikkuveli? No, kai se siellä virnuilee niin kuin normaalistikin. Onko tulossa sukua ja, ja, perhettä katsomaan? En osaa sanoa ihan hirveästi. Kyllä ne aina joskus putkahtelee sinne katsomaan, mutta en yleensä ilmoita itsestään, niin en mä sitä sillä no, kuinka vaikea valinta, helppo valinta sun oli tulla takaisin tiikereihin? Sun oli yksi kausi jo alla, tiikereiden ensimmäinen liikakausi oli aika takkunen ja vaikea kausi. Ja sitten tota, palasit nyt tänne uudistuneeseen keltaiseen, keltamustaan tiikerijoukkueeseen, niin kuinka vaikea päätös? No, jos Suomen mestarijoukkue kysyy pelaa, niin ei se nyt ihan hirveän kauhean vaikea homma ole, että on ihan no, hyvä joukkue, hyvä valmennus ja hyvä organisaatio, niin eihän siinä niinku Se on niin oikeastaan jokaisen suomalaisen pelaajan unelma mun mielestä silloin, että pääsee semmoisen mukaan. Miten on lähtenyt käyntiin? Siellä oli varmaan Kerminen ja Haka ainoastaan ne jotka oli mukana siinä ensimmäisen vuoden joukkueessa. Tuttuja kavereita ja näin. Joo, ja Leppälä oli. Niin joo, Leppälä tietenkin. Ei mitään, hyviä äijää Kyllä mä, <laughs> mä asuin itse asiassa ja Kermisen kanssa. Tuota, en ole päivääkään, kyllä se aika levotonta. sanoit myös, että sulla on opiskellut jatkunut täällä Kokkolassa. Kaikki, kaikki, tavallaan noin siviiliasiat myöskin täällä Kokkolassa toimii, niin mikä siinä sitten pelata? Niin, kyllä mä siellä silloin käyn silloin täällä pyörimässä. No mitä odotuksia toimin Mutkalla on tälle kaudelle, kovassa kunnossa ainakin? Joo, tota, samat tavoitteet kuin joukkueella ja mitä enemmän pääsee pelaamaan, niin sitä parempi. siinä on aika kovia ja omalla tontilla niin kansiota yrittää haastaa mahdollisimman paljon. Sitten katsellaan, mitä toi yksi keksi. No minkälainen ottelu luulet, että lauantai-iltana Kokkolassa, Holli Haassa on, minkälainen minkälainen vetonaula, mitä nähdään siellä? Epäilisin, että siellä tulee iskunpojat aika innokkaasti, nuoria innokkaita kavereita, niin varmaan haastaa, mutta ne on saadaan homma rullaan, niin ei siinä kauhean kauan pitäisi mennä. Joo, tosiaan lauantaina 17.00 alkaa ottelu Hollihaassa ja verkon takana Kokkolan tiikerit ja Per Rantaperkiön iskuvollei Tampereelta. Kiitoksia.